Please welcome your national champions, the Helsinki Roosters. Can be tough.
Kaksi laita hyökkää ja Robert Johnson lähtee rullaamaan oikealle, juokseeko palokassa itse, hakeeko sään tästä sankarin roolin, Johnson ryntää, ei, tuomaristo näyttää, ei ole touchdown. Nyt on Roostersin valmennusjohdon todella kova paikan edessä, että siinä olisi niin kuin... On ja nyt se selviää, hyvä yleisö, nyt se selviää. Robert Johnson, Atte Kniivilä sekä hyökkäyksen valmentaja Heikki Kuusela, he ovat keskustelleet aikalisen aikana. Mitä tehdään? No laitetaan molemmille puolille kaksi laitahyökkäjä. Otetaan Mäkeläinen running backiksi ja Johnson heittämään. Johnson lähtee rullaamaan toiselle puolelle. Sieltä löytyy Steven Payton ja uskomaton kiinniotto. Aivan uskomaton kiinniotto. Ja missä tilanteessa Steven Payton? Aikaa jää 3 sekuntia. Hyvä yleisö, Roosterson. Mitä suurimmalla todennäköisyydellä vuoden 2012 potku on tuommoinen matala pomppiva. Heti kun pelaaja siihen koskee, pelikello lähtee käymään. Nyt se Henderson sieltä tulee, mutta... Sieltä tulee Henderson, pudottaa pallo vielä. Anssi Saari heittää palloa edelleen eteenpäin. Ja nyt tulee Steven Peto taklaamaan ja edelleen palloa siellä. Syötellään ja siihen päättyy tämä ottelu. Hyvät naiset ja herrat, Helsinki Roosters on kauden 2012 Suomen mestari. Ja millä tavalla viimeisen sekuntien touchdownilla Sampo Ranta halailee siellä oppi-isänsä Kalle Karppista. Roosters on noussut vuodessa runkosarja 7:sta Suomen mestariksi. Voittamattomana pidetty hallitseva Suomen mestari Helsinki Wolverines. Red Nation, Helsinki Roosters. Siellä juhlitaan. Sieltä voi vaan näiden valojen katveessa ihmetellä, mistä tuo kaikki kirkkaus tulee. Se tulee hymyilevistä Roosters-pelaajien kulmahampaista ja Roosters-kannattajien kasvoista. Kyllä tässä kerta kaikkiaan tämä Roostersin nousu tuosta viime kauden huonosta menestyksestä ja siitä yhdestä voitosta, niin siihen, että tuolla nyt sitten hetken kuluttua tätä Vahteran maalia saavat päällensä nostaa, niin on ollut todella merkittävä ja jotainhan on selvästi talviharjoittelussa ja kauden mittaan osattu siellä oikein laittaa, että eiköhän tässä kohtaa sitten riemureipeä. Kyllä, eli Torstenmaan, Sampo Ranta ja kumppani siellä nostavat. Raketit paukkuu, Roosters juhliin. Siihen päättyy Vaateraliiga kausi 2012.
näihin saudeihin, ei muuta kuin vähän väritehostetta sinne ja iloisia naamoja pokaali ilmoille ja Queeni soimaan. Helsinki Roosters on Suomen mestari vuosimallia 2012.